Ja silloin mä itkin ekaa kertaa matkalla kotiin. Ja mua alkaa melkein nyt itkettää, kun mä mietin sitä, että jos oli jotkut firman bileetkin, niin mun piti jotenkin niin tunkeutumalla tunkea, että hei, pääseekö mä ja yhteiskuviin. Että oli sellaisia niin kuin jatkuvia näpäytyksiä koko ajan silleen, että sä et kuulu tänne. Ja onneksi ihan kaikkea mä en enää muista. Mä en vaan niin kuin ymmärrä, miksi kukaan tekee kellekään noin. Se ei vaan mitään järkeä. Ja tähän väliin mun on pakko sanoa vielä, siellä firmassa oli myös tosi ihania tyyppejä. Niille on monestakin asiasta tosi kiitollinen. Niin kuin arvata saattaa, niin lopulta mulla oli niin huono olla, että mä join jättää mun unelmaduunin ja mennä eteenpäin. Ja se oli ainut oikea ratkaisu, mitä mä siinä tilanteessa pystyin tekemään. Pakko kiittää sua, koska sä oot luultavasti ollut se tyyppi, joka on tuonut mulle iloa silloin, kun mulla oli tosi vaikeeta. Ihan tietämättäs. Ja mä haluan lähettää sulle tsemppihalit, jos sulla on vastaavanlainen tilanne tällä hetkellä menossa. Tai jos sä oot selvinnyt vastaavanlaisesta tilanteesta, niin sä tiedät, että sä selviit mistä vaan.